No. Voi vittu, nuskia lattia. Joo. 6 kiloa perunoita. Hyvä, ettei koko tiskiä lattia. Tuolta makkarat sekaan. Jääkaapissa on vihanneksia ja ynnä muita. Kun ruvetaan mättämään. Näitä tuottaa 2 kattiaan. Se niin oli kyllä viimeksi, kun se tein tässä 2 kattilassa, niin ensin muuta loppu kyllä sieltä ne perunat ja makkarat. Nyt on perunat sitten lattiallakin. Joo. Mennä kourat riittää. Vaan sinne CRC:stä niin liukkaat. Perunat on niin liukkaat. Pikkukattila, no onko sitä 3 litrainen? Tänäkin aika paljon menee. En ole enempää laita. Laitetaan 1 lenkki sinne ja 4 tonne. No, tulkaa kaikki kerran. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Missä nyt on tuolla 5 makkaraa? Siinä on perunoita. Tuolla on sitten enemmän perunoita. Oho. Täällähän on yksi mukikiel. Tuossa on hernemaissijutskuja. Tähän sinne muuta kai. Tulihan sinne vielä ne lihaleäänikuutiot. Ja makkarat tietysti. Vettä sekaan ja kiehumaan ja makkaroita pilkkomaan. Se on morjens.